9. kesäkuuta 1816. Observer-lehti julkaisi hyvin mielenkiintoisen muistokirjoituksen naisesta nimeltä Jane Lewson. Artikkelissa kerrottiin, kuinka hän menehtyi talossaan Lontoossa 2 viikkoa aiemmin, 28. toukokuuta. Kunnioitettavassa 116 vuoden iässä. Ilmeisesti hän eli niin pitkään joidenkin outojen tapojensa ansiosta. Mitä nämä tavat olivat? Ja oliko hän todella niin vanha? Liity seuraani, kun tutkimme hänen omituista elämäntarinaansa. Jane Lewson, joka tunnettiin nimellä Jane Lewson, syntyi oletettavasti vuonna 1700 Essex Streetillä Lontoossa, vaikka syntymätodistusta ei ole koskaan löydetty tämän vahvistamiseksi. Tämä saattaa heti herättää epäilyksiä hänen syntymästään, mutta on syytä huomata, että harvat 1700-luvun alun kastekirjat ovat säilyneet kokonaisin. Hänen sanottiin syntyneen kunnioitettavaan perheeseen, joten hänen vanhempansa olivat mahdollisesti ammattilaisia tai kauppiaita. Vaikka Janen varhaisesta elämästä ei oikeastaan tiedetä mitään, voimme olettaa, että hänellä oli tyypillinen kasvatus hänen yhteiskuntaluokalleen. Hänet kasvatettiin todennäköisesti suuressa taloudessa, jossa oli palvelijoita, ja hän eli suhteellisen mukavaa elämää. Janen koulutus olisi keskittynyt kotitaloustaitoihin, kuten ompeluun, ruoanlaittoon ja kodinhoitoon, sekä uskonnolliseen opetukseen. Hänen olisi myös pitänyt oppia tanssimaan, soittamaan musiikkia ja maalaamaan. Kun Jane saavutti naimaikäisyyden, hänen odotettiin tekevän hyvät naimakaupat. Ja vaikuttaa siltä, että niin myös kävi. Vaikuttaa siltä, että Jane Lewson, hänen tyttönimensä, meni naimisiin erään herra Lewsonin, lontoolaisen kauppiaan kanssa vuonna 1726 Lontoossa. Heille syntyi myöhemmin tytär, minkä jälkeen herra Lucken kuoli ennenaikaisesti, jättäen vaimonsa kasvattamaan tytärtä yksin. Näin ollen tämä avioliittomerkintä viittaa vahvasti siihen, että hän syntyi aivan 1700-luvun alussa. Lucénin elämästä ei tiedetä paljoakaan vuosina heti hänen miehensä kuoleman jälkeen. Varakkaana leskenä sanotaan, että hänellä oli paljon kosioita, mutta hän ei koskaan mennyt uudelleen naimisiin. Emme myöskään tiedä, millä tavoin Lucén kasvatti tyttärensä, mutta se oli todennäköisesti samanlaista kuin hänen oma kasvatuksensa, eli pitkälti tulevan vaimon ja äidin roolin määrittelemää. Ajan myötä hänen tyttärensä meni naimisiin ja muutti pois, ja tämän jälkeen Jane alkoi 1780-luvulta lähtien olla yhä erikoisempi hahmo, ja hän tuli yhä tunnetummaksi korkeasta iästään. Koko Lontoossa ja sitten Englannissa häntä juhlittiin hänen pitkäikäisyytensä vuoksi, ja ihmiset kiinnostuivat kovasti hänen elämäntyylistään. Mutta kuten tulette huomaamaan, se oli hyvin erilainen kuin kukaan olisi voinut kuvitella. Lucén tunnettiin erikoisena henkilönä vanhoilla päivillään ja sitten vielä vanhemmalla iällään. Ensinnäkin hän oli vetäytyvä persoona, joka tuskin koskaan poistui kotoaan, eikä myöskään juuri koskaan sallinut kenenkään vierailla luonaan. Tämä viittaisi siihen, että hän vietti useita vuosikymmeniä lähes ilman yhteyttä muun maailmaan. Oli kuitenkin joitakin poikkeuksia. Esimerkiksi hänellä oli vanha naispuolinen palvelija, joka kävi hänen luonaan tekemässä kotitöitä 1780-luvun lopulta vuoteen 1806 asti. Kuitenkin lopulta myös hän kuoli, ja Lucén palkkasi lyhyesti muita hoitamaan tätä tehtävää, mutta kukaan ei ollut hänen mieleensä. 2 vanhan sylikoiran ja kissan lisäksi hänen ainoa seuralaisensa oli iäkäs mies, joka huolehti useista kiinteistöistä alueella. Aluksi hän auttoi Lucénia erilaisissa asioissa, mutta koska hän osoittautui hyvin hyödylliseksi, Lucén otti hänet lopulta kotiinsa, jossa hän toimi hänen taloudenhoitajanaan, hovimestarinaan, kokkinaan ja siivoojanaan. Valitettavasti tähän mennessä näyttää siltä, että hänellä ei ollut yhteyttä perheeseensä, sillä hänen lähimmät sukulaisensa olivat kuolleet jo kauan aiemmin. Luckenin taloa kuvailtiin suuremmaksi rakennukseksi, joka oli aikoinaan ollut hieno, elegantisti sisustettu lontoolainen koti, mutta joka oli väistämättä rapistunut vuosikymmenten aikana. Omituinen Lady Lucén vaati, että vierashuoneiden sängyt pidettiin aina puhtaina ja pedattuina, vaikka kukaan ei ollut nukkunut niissä vuosiin. Tämä oli ristiriidassa hänen kodinhoitonsa kanssa. Toisaalta hän kieltäytyi pesemästä ikkunoita, peläten niiden rikkoutuvan ja päästävän bakteereja sisään, ja vuosikymmenten kuluessa lika ja pöly alkoivat peittää ne, estäen luonnonvalon pääsyn taloon. Likaisista ikkunoistaan ja rapistuvasta sisätilastaan huolimatta tiedämme, että Lucén nautti puutarhansa hoitamisesta, ja naapurit muistivat, kuinka hän kesäisin usein istui siellä ja luki tuntikausia. Toisinaan hän vieraili muiden luona, ja hänet tunnettiin siitä, että hän jutteli paikallisen ruokakauppiaan kanssa torilla ja tapasi 1 tai 2 vanhaa tuttavaa. Kuten oli väistämätöntä, Lucén eli pidempään kuin kukaan, jonka hän oli tuntenut nuorena ja keski-ikäisenä naisena, mukaan lukien hänen tyttärensä. Hänen kuolinilmoituksessaan tarkkailija kiinnitti erityistä huomiota hänen vanhanaikaiseen pukeutumistyyliinsä ja totesi, että hän oli niin mieltynyt nuoruutensa aikaisiin muotivirtauksiin, ettei hän koskaan muuttanut pukeutumistapansa siitä, mitä käytettiin Yrjö ensimmäisen hallituskaudella. Hän käytti aina puuteria ja piti päässään suurta hevosen jouhista tehtyä hiuslisäkettä,
joka oli lähes puolen jalan korkuinen. Sen päälle hänen hiuksensa oli nostettu, ja niiden päällä oli myssy, joka solmittiin leuan alta, ja 3 tai 4 kiharaa roikkui hänen niskassaan. Hän käytti yleensä silkkipukuja, joissa oli pitkä laahus ja syvä röyhelö ympäriinsä, hyvin pitkä vyötärö ja hyvin tiukasti nyöritetty kaulaan asti. Kaulassa oli eräänlainen kaulus tai röyhelö. Hänen pukunsa hihat ulottuivat kyynärpään alapuolelle, ja kummastakin riippui 4 tai 5 kalvosinta. Hänellä oli suuri, täysin litteä olkihattu, korkokengät, suuri musta silkkiviitta pitsireunuksella ja kultapäinen kävelykeppi. Tällainen oli hänen jokapäiväinen asunsa viimeiset 80 vuotta, ja siinä hän käveli torilla, minkä vuoksi hänet tunnettiin nimellä Lady Lucyn. Jotain, mistä hänen aikalaisensa olivat hyvin innokkaita kuulemaan, oli hänen terveytensä, ja miten hän oli elänyt niin pitkään. Ilmeisesti Lucenin pitkäikäisyyteen ei ollut mitään salaisuutta, paitsi taikausko. Lucen oli vakuuttunut siitä, että peseytyminen aiheuttaisi hänelle vilustumisen, joten hän ei koskaan peseytynyt. Sen sijaan hän siveli itseään sian rasvalla, koska se oli pehmeää ja sileää. Lisäksi kerrottiin, että hän vaati juovansa teensä vain lempikupistaan ja söi ainoastaan istuessaan lempituolissaan, ja että hänen kuppinsa piti olla aseteltu hyvin tarkkaan tiettyyn järjestykseen. Muuten hän yleensä karttoi lääkkeitä ja lääkäreitä. Väitettiin, että hänellä oli poikkeuksellinen hammashistoria, sillä hän ei ollut koskaan menettänyt hampaitaan. Mutta oudosti, hänelle oli kasvanut 2 uutta hammasta vuonna 1787, kun hän lähestyi 90 vuoden ikää. Tämä ei ehkä ole täysin mielikuvituksellinen väite. Hypodontia, jossa ihmiselle alkaa kasvaa ylimääräisiä hampaita aikuisvuosina normaalin hammaskaluston lisäksi, on yleisempää kuin luulisi, ja sitä esiintyy nykyään yli 3,5% ihmisistä. On kuitenkin hieman kaukaa haettua, että Jane Lucyn olisi yhtäkkiä kasvanut ylimääräisiä hampaita. 87 vuoden iässä uskottavampaa oli se, että myönnettiin hänen näkönsä alkaneen heikentyä vanhemmalla iällä. Kun Jane Lucen oli jo 110, monet pitivät häntä Lontoon parhaana asiantuntijana Englannin historiassa, yksinkertaisesti siksi, että hän oli elänyt niin monien tapahtumien läpi ja muisti ne yhä terävästi. Väitettiin, että hän pystyi muistamaan tapahtumia aina vuoteen 1715 asti, mikä tarkoitti, että hän kykeni kertomaan yksityiskohtia Jakobiittikapinasta. Skotlannin kapinat. 1700-luvun ensimmäisellä puoliskolla 7-vuotinen sota Ranskaa vastaan vuosina 1756-1763 ja Amerikan vapaussota 1770-luvulla. Ja lisäksi hän oli elänyt koko Ranskan vallankumouksen ja Napoleonin sotien ajan vuosina 1793-1815. Lucen oli ilmeisesti ja ymmärrettävästi taikauskoinen mahdollisen kuolemansa suhteen 1810-luvun puoliväliin mennessä. Toukokuun puolivälissä 1816 eräs vanha rouva, joka asui samalla kadulla kuin Lucen, kuoli yllättäen. Tämä sai Lucenin ennustamaan, että hänen oma aikansa oli lähellä, ja niin kävikin. Lucen kuoli kotonaan 28. toukokuuta 1816, oletettavasti 116-vuotiaana. Hänet haudattiin myöhemmin Bunhill-Fieldin hautausmaalle Englannin pääkaupungissa, ja hautajaisissa oli ruumisvaunut sekä suruvaunuja kunnioittamassa yhden Englannin historian pitkäikäisimmän naisen kuolemaa. Hänen kuolemansa jälkeen vaikuttaa siltä, että Lucen ei halunnut kenenkään astuvan kotiinsa. Eräs todistaja, joka vieraili Janein talossa näihin aikoihin, kertoi olleensa järkyttynyt heti sisään astuessaan. Hän huomasi lukuisia salpoja ja rautoja ovissa ja ikkunoissa, ja yläkerrosten katto oli myös vuorattu rautatangoilla, aivan kuin estääkseen ketään pääsemästä sisään katon kautta. Hän huomasi myös, että hiilituhkaa ei ollut poistettu vuosiin, ja sitä oli kasattu niin korkealle, että ne näyttivät sängyiltä. Ei kauan hänen kuolemansa jälkeen Lucien tuli käytännössä tunnetuksi koko maassa, kiitos Observer-sanomalehden 9. kesäkuuta 1816 julkaisemalle muistokirjoitukselle. Nimellä Erikoinen persoona julkaistu artikkeli kertoo, kuinka yksi Englannin kohtalaisen tunnetuista kuuluisuuksista oli menehtynyt kodissaan osoitteessa Coldbath Square 12, lähellä Clercomaa Farringdonissa Lontoossa, 2 viikkoa aiemmin. Lehden lukijat olivat kiehtoutuneita saadessaan tietää, että tämä nainen oli syntynyt kuningas Wilhelm III hallituskaudella, ja että hänen elämänsä oli kulkenut 5 brittiläisen hallitsijan valtakausien läpi, mukaan lukien kuningas Yrjö III, joka hallitsi vuosina 1760-1820 ja oli Englannin historian pisimpään hallinnut kuningas. Mutta tuossa vaiheessa, johtuen hänen hämärästä syntymärekisteristään, voimmeko todella olla varmoja, että hän eli 116-vuotiaaksi? Ja oliko tämä edes mahdollista sen ajan mittapuun mukaan? Jos Jane Lucen todella oli 116-vuotias kuollessaan, seuraava kysymys on, kuinka yleistä oli elää yli 100-vuotiaaksi varhaismodernina aikana? Loppujen lopuksi vuosien 1500 ja 1800 välinen aika
elinajan odote oli huomattavasti nykyistä alhaisempi. Nykyään useimmat ihmiset voivat toivoa elävänsä 70-vuotiaiden loppupuolelle tai 80-vuotiaiden alkuun. Varhaismodernin aikana 17. ja 8. vuosisadalla elinajan odote oli noin 37 vuotta. Ja silti Jane Lucenin merkittävä ikä ei ollut täysin poikkeuksellinen. Elinajan odote oli tuohon aikaan niin alhainen, koska lapsikuolleisuus oli korkea. Noin 40% kaikista lapsista kuoli ennen kuin he täyttivät 10 vuotta. Tämän lisäksi taudit, kuten isorokko, tuberkuloosi ja paiserrutto, olivat tuohon aikaan tappavia ja laskivat elinajan odotetta entisestään. Kuitenkin, jos onnistuit välttämään kuoleman vauvana tai lapsena ja selvisit hengissä sairauksista, kuten isorokosta, saattoi ihminen silti odottaa elävänsä hyvin vanhaksi. Itse asiassa jotkut, kuten Jane Lucen, hyötyivät vanhoilla päivillään 18 vuosisadan siitä puutteesta, ettei silloin ollut nykyajan ongelmia, kuten lihavuutta, sydänsairauksia ja diabetesta. Näin ollen on uskottavaa, että Jane Lucen eli 116-vuotiaaksi. Siitä huolimatta viimeaikainen tutkimus hänen elämästään on löytänyt vihjeitä ja asiakirjoja, jotka viittaavat siihen, että Jane Lucen oli paljon nuorempi kuin aiemmin luulimme. Bunhill Fieldsin hautausrekisterin mukaan Jane oli todellisuudessa 96-vuotias kuollessaan, mikä tarkoittaa, että hän syntyi noin vuonna 1720. Lisäksi rekisterissä hänen sukunimensä kirjoitetaan Lucen, L-U-S, ei L-E-W, kuten hänet yleensä tunnetaan. Lisäksi heinäkuulta 1751 oleva vihkirekisteri mainitsee Jane Vaughnin avioituneen Robert Lucenin kanssa St. Mary Lestrand Somerset House-kappelissa. Robert Lucen oli erittäin varakas kauppias ja pariskunnan merkittiin saaneen 3 tytärtä ja 1 poika. Sitten vuonna 1769, lähes 20 vuotta heidän avioliittonsa jälkeen, Robert kuoli ja jätti omaisuutensa Blunston Hallin vanhimmalle tyttärelleen Marialle, vaikka Janeista pidettiin huolta. Näiden keskeisten yksityiskohtien lisäksi näyttää siltä, että muu osa hänen tarinastaan on sama, vaikka joitakin hänen luonteensa piirteitä saatettiin liioitella. Kuten monen muun hänen elämänsä asian kohdalla, on kiistaa siitä, keitä hänen testamenttinsa edunsaajat olivat. Jotkut lähteet väittävät, että hän jätti puolet omaisuudestaan testamentin toimeenpanijalle ja kellosepälle William Antonille ja puolet Huskingsonin perheen jäsenille. Toisten mukaan taas suurimman osan hänen omaisuudestaan saivat hänen palvelijansa ja vanha ystävänsä, eikä mitään mennyt hänen elossa oleville sukulaisilleen. Monet ihmiset ovat luultavasti törmänneet Jane Lucenin tarinan osiin huomaamattaan. Uskotaan, että hän oli Charles Dickensin inspiraationa, kun tämä loi Miss Havishamin hahmon. Yhdessä hänen arvostetuimmista romaaneistaan, Suuret odotukset, joka julkaistiin vuonna 1161. Havishamin hahmo on varakas vanha piika, jonka tuleva aviomies hylkäsi heidän hääpäivänään. Tämän jälkeen hän elää pimeässä kartanossa, pukeutuneena pysyvästi hääpukuunsa ja vanhenee ennenaikaisesti, koska hän ei saa auringonvaloa. Koska Lucenilla oli tapana pukeutua vanhanaikaisiin mekkoihin, hänen kotinsa oli verhottu pimeyteen ja hän oli iäkäs. On arveltu, että Dickens sai joitakin ideoita Havishamin hahmoon Lady Lucenin elämäntarinasta. Tämän lisäksi on monia muita henkilöitä, joiden sanotaan inspiroineen Dickensia Miss Havishamin hahmon luomisessa. Erityisesti Eliza Emily Donithorne, nainen, joka asui Sydneyssä, Australiassa 1840-luvulla, jolloin hänen miehensä Toby jätti hänet heidän hääpäivänään. Donithorne vietti väitetysti seuraavat 20 vuotta elämästään eristäytyneenä kotinsa. Hän käytti yllään hääpukuaan, ja pöydällä oli pilaantuneet jäänteet siitä, mikä olisi ollut hänen hääkakkunsa. Kaiken kaikkiaan Jane Lucenin tarina on neiti Havishamin iloisempi esikuva, väitetysti 116-vuotias nainen, joka eli koko 18 vuosisadan ajan. Kiitos kaikille paljon, että katsoitte tämän videon Jane Lucenista. Toivottavasti piditte sitä mielenkiintoisena. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte hänen elämästään, ja kertokaa myös, uskotteko hänen eläneen 116-vuotiaaksi, vai oliko hän vain 96-vuotias. Toivottavasti olette tilanneet kanavani ja laittaneet ilmoitukset päälle, jotta saatte kaikki videoni heti, kun julkaisen ne. Joka tapauksessa siinä kaikki tältä erää, joten nähdään seuraavassa unohtuneessa elämässä. Kiitos.